yhteistyö ollut Panasonicin ja kaukomarkkinoiden kanssa, että näistä rukkeroiduista laitteista, että meillä on niitä kyllä ollut aina ja pitkään. Meillä on erittäin haastavia olosuhteita, missä meidän teknikot toimii tuolla kentällä. Että kyllä siellä tarvitaan semmoinen laite, joka kestää näitä haastavia olosuhteita. Ja myöskin akun kesto on meille erittäin tärkeä. Mehän ollaan siellä kentällä hyvin pitkiä aikoja. Me tarvitaan suorituskykyä ja mobiliteettia siihen, että me saadaan sopivat yhteydet siellä kentällä. Mehän käytetään tätä periaatteessa kaikissa työvaiheissa, jossain enemmän, jossain vähemmän. Että kesäaikaa, kun tehdään esimerkiksi linjatarkastuksia, niin tämä on aamusta iltaa meillä mukana. Tässä on sellaiset tiedonkeruuohjelmat täällä sisällä, missä on tiedot kaikista johdoista ja pylväs kerrallaan sitten tarkastetaan ja tänne tehdään tarvittaessa kuntotietoja ja korjataan vanhoja ja päivitetään niitä. Ja muissakin työvaiheissa niin tänne tehdään erilaisia päivityksiä. Ihan ensimmäiseksi me päästään meidän asiakkaiden järjestelmiin suoraan sieltä kentältä. Meillä on tietoliikenneyhteydet, näissä on erittäin toimivat modemiyhteydet ja me päästään heidän järjestelmiin ja myöskin omiin tuotannon järjestelmiin. Ja se on meille ihan todella suuri lisäarvo. Sitten tässä on hyvä, tässä on meillä karttaohjelma sisällä, hyvinkin yksityiskohtainen kartta, että me pystytään suunnistamaankin tämän avulla tuolla. Ja sitten meillä on tässä nettiyhteys, että me saadaan sähköpostilla tuolta toimipaikalta tarvittaessa kuvia, muita tietoja, asiakirjoja tähän suoraan. Monipuolisuus. Me pystytään tekemään tästä laitteesta ihan tämmöinen samanlainen kuin toimisto PC. Laitetaan siihen telakointiasema, ulkoinen näyttö ja näppäimistö, niin se toimii myös sitten sisäisissä tiloissa. Just näiden ominaisuuksien, netin ja karttaohjelmien ja muiden takia, niin tämä on tosi kätevä kyllä. Että paljon säästää esimerkiksi ajamista, ettei tarvitse aina käydä siellä toimipaikalla hakemassa jotakin paperia tai raporttia, kun se voi tosiaan lähettää tähän suoraan, niin se on hyvä. Paljon uusia tabletteja on markkinoilla, mutta ne komponentit ja suorituskyky ei ole samalla tasolla kuin tämän TAFPärin kanssa. Ja täällähän ei tämmöisessä maasto-olosuhteessa ihan mikä tahansa kestä. Että kyllä mäkin tämän kanssa olen muutaman kerran tuolla kontannut ja kyllä tämä on säilynyt ehjänä. Musta on hyvä kone kyllä ja kestävä.